Pienellä laumalla. Nyt kun sais tosta. Jatka lasku. Moro. No nyt joku kävi taas. No, olisiko varmempi pistää useampi haarainen pilkki kiinni? Pojat tulee kohti. Vitsi, niitä on paljon, tuolla on 3. Wow. Kaapualella. We are surrounded. Mä koitan saada tästä vähän. Otti lennosta. Nyt on jo vähän ranskimaulon. Matte, onko? Juu, viino. Just se, että jos se vetää siellä poikittain heti alkuun. Mut kyllä se painoakin tuntuu olevan. Tää on sit tässä nottokokkohommus mitkä mestari. Juu, ei siinä kai. Se ei oo siitä kiinni. Ei oo siitä kiinni, kaverilla on semmoista käyrää täällä. Että. Hyvä kokoinen turska. Aikamoisen kokoinen. Otti välivedestä. Viulunkielä. Kituksia. On moinen. Kelat nuukaksi. Joo joo, mä otan. Se pitää kireellä sakata. Voi vetäisit rauhassa. Leuvon altakin. Sieltä sinne väliin. Ota. Tai sitten pistä suuhun se. Pistä suuhun toisinpäin ja sit siitä ylös. Niin vedät sit läpi sen leuan. Aukaset tota suuta. No ota sieltä kiduksista. Noin, siitä nousee. Aha. Morjesta pöytään. Ei puntarit jäten Sanotaan näin, että morjesta pöytään. Jos siitä kiinni, että käden väsytystä Norjan tyyliin. huomenta. Oi, painaa ihan pikkasen. Kaveri vetää sellaista turskaa, että sanois, että elämäni kala. Näytäs tänne vielä. Kyllä on Mikaeli Haliputti jikit vaikka noin niin sanoisinko Voin kertoa. Ota tänne päin sen näyttää vähän. ratsu. It's coming some waves. Huono valotus. Joo, nyt. On taas salaman. Niin, tuossa on laima.